Dödi, nyt ollaan perillä, tultiin Haapaniemeen. Ja nyt kuulkaa, sit lähdetään lirvuttelemahan nuotten meidän suksiensa kanssa. Tai siis lumikenkiensä kanssa. Apu. Tuolla on joku vilikillä. Kohta ne nauraa meille, kun me hillutaan täällä. Laurikin nauraa meille. Mitähän me halutaan mennä? Tuolla joku painaa suksilla. Onko se tuo, mihin me halutaan mennä? Tuo. Pitää mennä tuon niemen päähän katsomaan. Tuo. Mikä? Mihin sä näet saaren täällä? No onhan tässä kaksikin. Se on varmaan pakko olla tuo tossa toi tähän. Äkkä. No sinne mä sitten vissiin mennä. Kattelemaan. Sinne siis. No katsotaas. Kuinka tällaisten kanssa eletään. Ei liene vasemmalla ja oikealla mitään väliä. Mä laitan nyt just niin päin, miten ne on. Työnnä sitä mustaa vipua taaksepäin. Mitä mustaa vipua? Tässä on vapautusvipu, niin sitten sä saat tämän työnnettyä auki. Eli vapautusvipu ja sitten sä saat työnnettyä auki. Sitten tätä sä työnnettyä näin ja tässä on tämmönen kiristys, tämmönen. Mitä sä oot työnnettyä? Sitä? Tätä kun sä vapautat, niin sitten tämä liikkuu tänne niin kuin poispäin. Tämä. Joo. Sitten sä voit tätä ihan vetääkin. Mut sitten tässä on tää harmaa, jolla pystyy tekemään tämmöstä lisäkiristystä. Kiukalle nää pitää laittaa. No sitä pitää kokeilla, mä en osaa sanoa. En ole koskaan käyttänyt tämmösiä. Pitääköhän näistä ottaa noin lutut pois noista sauhoista. Siellä on ne pikkisuojat. Pitää ottaa. Joo, hyvä. No niin, lähdetään. Kippaalle. No tuo mennä lasutta. Niin, kun ne ei oo sukset. Kun ne ei oo sukset, niillä ei voi hiittää. Niillä voi vaan liuutella. Kaikkia sitä. Tuo sanoo, että minä oon naama. Hyvä kysymys. Tai vaan paljasta jäätä vastassa joku virtauspaikka. Mä en tiedä. Ei mitään käsitystä. Noni. Tuolta voi kiertää. Tää Haapaniemeen ja sit siellä on Haapasaari. Joo, no mennään. Tonne on turvallista. Noni, kiitos. Alright, tehdään näin. Kiitti. Go.
kokeile. No, lähdetään kokeilemaan mettää. En tiedä mitä sieltä näkyy, kun mä näen. Näpäköömää. Liuuta, se on ihan varma. Varsista liuuskella. No niin, palautetaan. Enkä palaa. Nää on kiinni. Pitää sitä omikin. Noniin. Vielä kerkiä kaatua. Sinne tässä. Jaka on sukset poikki ja sauvat poikki ja jalat poikki. Kaikki poikki. Pääsetkö sä ylös? En. Tää painaa kai reppu niitä. Onkin helpompaa mennä. Tämä kun kuntoulussa käy. Pitäisi olla niin, että sulla on GoPro ja sä kuvat, kun mä oon perseelläni. Tää on just hyvä. Johonkin tohon saareen se on merkattu se laavu. Varo, jyrkkärinne. Jyrkänne. Aha, jyrkänne eikä jyrkkärinne. No se on oikein hyvä, päästään nyt puuhun sitten tuonne. No, ota kengät pois. Ota kengät pois. Kun niissä on mitään karttia, mikä pitäisi.
moi. Mitä siellä persmäkiä? Mitenköhän tätä uskaltaa tulla alas? Minä uskallan laskea. Tuo vetää hulluna tuolla. Kävikään siellä jotakin, toivottavasti ei. No. Mikä täällä on honka? Täällä on vaikka. Ei oo. Sä oot vähemmän perheellä kuin minä. Sä väitit, että sulle tasapainoa riittää. No kun mä menin tuolta poskan kautta. Niin, mutta tossakin sä pysyit ton pystyyn. Kyllä sulla on parempi tasapaino, mitä sä väität. Ei oo. Niin tuonne me vissiin ollaan menossa. Tossa mä nyt on mennyt laavun. Noista tuulee niinku sivulta. Ei se tuule tuossa. Niin mä nyt väittäisin. No heitetäänkö me... Niin se toinen, kun toinen näin pois. Tuntuupas oudolta kävellä. Hyvä. Mulla on tämmönen luttutermari. Tai siis ei termari, vaan muki. Tää on tosi kätevä. Tää menee tälleen pieneen tilaan. Ei muuta kuin pistetään takaisin reppuun. Kahvitaukoa. Ohitta. Sitten käydään kuspissalla ja sitten jatketaan matkaa. Lämiskät ja mennään. Ja se kastaa liikenteeseen. Vähän jäätä. Ei vaan mitään. No niin, kohta ollaan takaisin. Mä tässä mietin, että onko me oltu sauva kävelemässä? Vai heittämässä. Nyt alkaa pikkuhiljaa tulla. Ihan hyvä aika.
hyvät luikulumikengät. Mä just niin kameralle juttelin, että oltiinko me sauvakävelemässä vai heittämässä. Liukulumikenkäilemässä. Liukulumikenkäilemässä. Ei tätä voi sanoa sauvakävelyksi eikä hiihtämiseksi. Ei ole ainakaan hiihtämiseksi. No ei, eikä kyllä sauvakävelyksikään. Tää on lähinnä liukulumikenkäilyä varmaan. Liukukävelyä. Kaikki tyynni kivaa oli. Sulla oli rupes kitkuttamaan jostain syystä. Ei lunta joo väliin. No mullakin nuo aivan umpi jääs. Tuliko sulla jäätä niin? Häh? Tuliko sulla jäätä? Meillä on täällä syntiä aikamalla. Otettiin meidän viimeiset joulukalenteriteet ja sitten meillä on vähän syntipullia täällä. Oi joi. Sitten kun pitää tapella kumpi on sun ja kumpi on. No toinen on sun ja toinen mun. Sen enempää tarvitse pelata. No, katsotaanhan sitten.